Robotti ja Metsä! Hyvä, hyvä! Jatka vaan! Suuja! Noin! Kaveri jalas kiinni ja hyvä sinne niin! Puske! Yeah. Barotti minä! Puolusta kättä! Puolusta käsi rauhassa! Mene miska! Hyppä Jere! Hyppä Jere! Jää hyppä Jere! Hyppä Jere! Puolusta kättä rauhassa! Vasen jarka! Hyppää! 3,5 minuuttia aikaa! Nyt on hyvin aikaa puolustaa! Keskity Jää! Hyvä, miska! Nyt vaan keskity se käden puolustamiseen! Yritä saada selkää ylös! Varo käsiä samalla! Mene miska! Jää! Paros! Tee tilaa! Hyvä! Tee tilaa sillä jalalla! Jarka auki! Jarat auki nyt! Jarat auki! Jaa! Uudestaan vaan! Puolet jäljellä ja uutta yritystä! Jaa! Päälle! Vedä sen jalkoja! Jala, justain! Hae uudestaan sillä jalalla sieltä jalasta! Jaa, Brymin! Hyvä! Just toi! Hae se jalka sinne! Lähe hukkaa sitä jalkaa! Ota jalas kiinni! Se jalka on siinä sun puolella! Nyt lähet painoa ja varat saman! Hyvä! Lähe kääntyy kaveri kohti! Ohita! Memiska! Memiska! Nyt hyvä, pidä! Yes! Miska! Parmi vattaan! Puolta aikaa! Miska! Tiukkana! Jää! Miska, koitan parmi vattaan! Parmi vattaan! Pistä suorituksia tai lopetus! Tiukkana! Jää! Ota hyvin kiinni! Älä alas! Mene! Hyvä! Miska, korkeutta sekä! 30 sekuntia! Nyt on pakko saada lopetus! Hae kasirikko, hae kyristys! Hae kyristusta! Tai käsilukkoa! Hae jotain! 15! 15! Vieraika! 10! 7-6! 5 sekuntia! Kyristä!